Moikka! Mun nimi on Eeva Lehto ja tänään mä haluan puhua luonnollisesta kauneudesta. Enemmänkin mindsetista ennemmin kuin kauneudenhoitokeinoista. Ja mä tuun puhumaan 3 tärkeästä asiasta. Ihan ensimmäisenä kauneudessa, niin anna itsellesi lupaa olla kaunis. Liian usein me kielletään kauneus itseltä. Me saatetaan ajatella niin, että no muut on kauneita, mutta en minä. Ja saatetaan hyvin kieltää se itseltä. Ja joskus se voi olla myöskin sitä, että me ei nähdä oma kauneutta. Me saatetaan olla sokeita sille. Ja kannattaakin lukea Ruma Ankan poikanen Satu. Mulla itsellä esimerkiksi oli sellainen, lapsena kukaan en muista, että kukaan olisi sanonut kauniiksi. Ja varmaan meni todella pitkä aika, että sain ikään kuin sellaista palautetta ulkopuolelta. Tiedän myös ystävän, joka oli yli 30-vuotias, kun hänelle on sanottu, että hän on kaunis ja hän on oikeasti ihan super kaunis nainen ja olisi voinut toimia hyvinkin missinä taikka mallina. Mutta hänellä itsellä oli sellainen ajatus, että hän ei ole kaunis, hän ei ole saanut koskaan sitä palautetta ulkopuolelta. Mutta ala jää odottaa sitä ulkopuolelta. Vaan ihan ensin, että anna itsellesi lupa, että sä oot kaunis. Se on ihan ensimmäinen askel. Et salli itsesi olla kaunis. Se ei ole turhamaista tai humputusta, vaan se voi olla myöskin tärkeä asia. Ja ulkonäkö ylipäätään on usein ihmisille aika merkityksellinen asia jossain määrin. Ja paljon myöskin miehille ihan yhtä lailla. Ja se voi olla, että se ei katso välttämättä ikää. Useimmat meistä toivoo, että me oltaisiin hyvän näköisiä. Mutta salli itsesi olla kaunis. Ja sitten toinen juttu. Ajattele, että sä oot kaunis. Ja kannattaakin kiinnittää huomiota siihen, että minkälaisia sanoja sä käytät sun kasvoista ja sun kehosta. Minkälaisilla sanoilla sä puhuttelet itseäsi, kun sä katot peiliin? Ja onko ne ikään kuin kauneutta lisäävää, kohottavia sanoja vai onko ne sinua alaspäin painavia sanoja? Ja ala vaalia sellaista sanastoa, missä sä vaalit myönteisiä sanoja itsestä. Sä voit tehdä harjoituksen myöskin niin, että sä katsot ihan peilistä ittees, koko vartalon peilistä mielellään. Että sä katsot ihan tarkasti omaa kehoa ja sä voit aloittaa esimerkiksi varpaista ihan sieltä alalta ylöspäin ja katselet, että mitkä kohdat sinussa on, missä sä näet siellä kauneutta, miltä sun varpaat näyttää, miltä sun pohkeet, polvet, reidet, peffa ja sä voit peilata, miltä selkä näyttää, katselet itseäsi eri suunnista ja eri kulmista. Ja sitten myöskin valokuvat saattaa auttaa siinä, että sä alat nähdä itseäsi vähän erilaisista kulmista. Niin se voi laajentaa sun näkemystä omasta itsestä. Mulla esimerkiksi avautui 20 000 sitten hääkuvasta, että vau, mulla onkin todella hyvänäköiset pohkeet ja sääret. Mä en ole oikeastaan nähnyt niitä kunnolla itse. Ja kun katsoo ylhäältä alaspäin, niin se on niin ihan eri kulma. Ja se, että sä saat itsestä valokuvia erilaisista kulmista, niin voi auttaa sua hahmottaa sun omaa kehoa paremmin. Ja sä alat löytää sieltä erilaisia kohtia ja kohtia, mistä sä pidät enemmän ja voi vaalia sitä. Ja sit voi hyväksyä nekin kohdat, minkä kanssa sulla on haastetta, niin hiljalleen vaan hyväksyt. Hyväksyt vatsaan, pehmeyden, pyöreyden, mitä ne onkaan, runsaat reidet, muodokkaan lantion, sun omat kurvit. Tai sen, että sulla onkin vähän pienemmät kurvit. Se mitä ikinä onkin, niin hyväksyt itse sellaisena. Ja sitten 3. asia. Luota sun omaan kauneuteen. Luota siihen. Luonnostaan sinä oot kaunis ja viehättävä olento. Sä et tarvi mitään siihen lisää. Sun ei tarvi laittaa täyteaineita poskiin tai huuliin tai tekoripsiä, kynsiä, mitä kaikkea, whatever, pyllyyn, pakaraan tai imeä jotain pois. Anna itsesi olla sellainen kuin sä oot. Luota siihen.
Ja kun sä alat luottaa sun omaan kauneuteen ja siihen mitä sä oot, niin se alkaa hehkua susta ulospäin. Ihan varmasti. Se hehkuu susta viehättävällä tavalla ja se on todella vetovoimasta. Ja se on vetovoimasta myöskin vastakkaista sukupuolta kohtaan tai ketä ikinä sä haluat vetää puolensa, niin se on todella vetovoimasta, kun sä oot sinut itses omassa kehossa ja sinussa ja nautit siitä mitä sä oot. Ihan sellaisena raakana, että sä itse riität ja oot vaan. Se on viehättävää ja myös vallottavaa. Kiitos kun kuuntelit. Moikka!